Drink all night. Red wine. Mä olen musta, olen minä kaikilta tunnettu. Yksi herra ja kuningas, Murian ei maasta. Yksi herra ja kuningas, Murian ei maasta. Kyllä Tonto sinne. Tonto oli Simo Salmisen kaveri. We are from France. We come from France. You guys It's my box. Jukkas box. Pandora's box. It's your bottle. Niin, no tää voi kertoa varmaan nyt tai sitten myöhemmin. Mä en muista muuten yhtään tuota. Älkää hukkuu. Mä en jaksa lähteä. Ai niin, oli jo. Niin muuten, hei, nyt me alan muistaa. Kengät saa jättää rannalle. Eikä saa. Saat. Älkää hukkuko, mä en osaa koiraa. Mihin karpaa farkkaa? Mutta ei kellauteta. Mä voin kertoa, että se on kohta laukka vettä toi. Mahtavaa. Mä odotan sitä. Nyt. Alkakaa tulla pois sieltä, kun tulee valokunnan kyydit saa. Ei näytä mitenkään turvalliselta. Näyttääkö toi sun mielestä turvalliselta toi puu? Sitten mä edes aloittanut dokaamista. Mä et edes aloittanut dokaamaan. Se on hieno homma. Sä tunnustat ihan samaa, jos niinku puoli... Oot sä humalassa? Tunnusta nyt. Tää ei mene mihinkään DVDlle. Oon runkannut kahdesti. Ne lähtee putkaan. Ei lähde. Ei mene tuomari. Saatana mie tota Sami! Sami! They have been sleeping 2 months.